mennään 100. Oxford, Oxfordin yliopisto on yksi niinku keskiajalla perustettu yliopisto. Ja se sanotaan, että se on englanninkielisen maailman vanhin. Ja tällähän on niinku, sehän kuuluu siihen Oxford ja Cambridge, sellainen veljellinen kilpailu, tähän tuntee kaikki suurin piirteessä. Mut kumminkin, Oxfordin yliopisto, tää on jo paljon tuottanut, paljon tutkimusdataa ja muuta, ja mainittakoon esimerkiksi, että kuuluisia löytyy sieltä aika monenlaisia. Esimerkiksi J.R.R. Tolkien oli se, joka siellä Oxfordissa oli. Eli paljon löytyy merkittäviä. Tämä on tehnyt aika paljon Britannian hyväksi ja maailman hyväksi niin kuin tiedolla ja muita. Oletetaan, että tässä tulee huippuja, niin kuin tulee tätä opiskelijoita ja niin poispäin. Mutta nyt mä en ole enää varma, että mitä sieltä oikein tuotetaan. Koska nyt on tullut ehdotus, että Oxfordin yliopiston oppilaat vaatii, että taputtaminen kiellettäisiin. Koska tämä uploadin ääni niin kuin aiheuttaisi niin kuin ahdistusta ja anneksitit ja muita oppilaista, koska se on vähän joidenkin oppilainen herkkyyteen. Tämä on niin kuin saanut suurin piirtein, että onko nämä oppilaista tullut suurin piirtein lumihiutaleita, niin kuin snowflake-sukupolvi, niin että ne ei kestä taputtamista. Että mitä hemmettiä. Mä en ole ihan varma, olisi tämä nyt, kun voin katsoa tätä alkuperäistä, olisi tämä johonkin vitsiksi tehty tämä koko juttu. Mutta se on kai osalta ihan vakavasti, niin kuin, että tätä pitäisi ajaa läpi. Tässä vaiheessa mä rupean miettimään, että mihin hemmettiin se yliopisto oikein valmentaa niitä nuoria? Eikö niiden pitäisi joutua maailmaan, oikeaan maailmaan? Eikö jos ne ei kestäisi taputusta, joka on yleensä niin kuin, mitä mä oon oppinut niin kuin Suomessakin, eikä me ollaan vaan niin syrjäkyläisiä tällä susirajalla, ettei me täytä näitä nykymaailman hienoja kulttuurijuttuja. Että taputus, niin kuin joku on tehnyt esityksen tai puheen tai joku, josta pidetään tai muuta, niin taputetaan kohteliaisuudesta siitä hyvästä. Että eikö se olisi sellainen, mitä pitäisi tehdä niin kuin yleensä pelkästään kohteliaisuuden vuoksi. Tai jossain tapauksessa ihan merkittävästi on onnistunut, mäkin taputtanut joskus enemmänkin jossain esityksissä, jossa pidin itse asiassa hyvän sitä esitystä. Että tämä oltaisiin nyt kieltämässä. Eli onko nämä nyt ihan nämä nuoriset, jotka menee, nämä lumihuutajat, jotka menee todelliseen maailmaan sitten, kun ne yliopistosta poistuu? Niin mihin ne oikein joutuu, kun ne on täysin valmistautumattomia täällä? Me toivotaan joku hemmetin vitsi. Oikein, mutta se on kai tosissaan. Ja sitten, jos tämä ei ole vitsi, miettikää, ne ajaa tätä väkisin läpi tässä, että eikö jotkut sitten sanoo, että okei, tämä on vitsi, eikä olisi vakavaa, me torjutaan tätä. Mutta onko tässä se, että pelätään, että oppilaat niin kuin oikeasti on valmis ajamaan tämän eteenpäin ja hyvinkin määrätietoisesti. Miettikää hetki sitä, jos tämä ei ole vitsi. Ja osa oppilaista on valmis ajamaan tällaista taputuskieltoa hyvin vakavasti läpi. Kyllä mä tätä niin kuin oikeasti pidän aika rajuna. Taputuskieltoa. Ihan niin kuin maailmassa olisi jotain vähän vakavampiakin asioita, joita ehkä pitäisi ajaa vähän enemmän. Mutta mitä minä tiedän? Tämä on aika rajua, jos on mennyt oikeasti tällaiseen. Eli vaihtoehto on sille se jätskädet, niin kuin, että pyöritellään, mä ymmärsin, että tälle ei pyöritellään, no, kohotetaan ylöspäin, tämä ei tuota ääntä tai muita, että tämä olisi hyväksytty sinänsä. Vähän hämmentävä juttu, mutta voihan se kulttuurillisesti muuttua, mutta en ole ihan varma, mikä hemmetin tarkoitus tällä nyt oikein on. Ehkä se on vain joillekin niin aiheuttaa niin suurta ahdistusta ja muuta se taputtamisesta kuuluva ääni, että se on pakko kieltää. Mutta jos se aiheuttaa, taputtaminen aiheuttaa ahdistusta, niin todellinen maailma tulee olemaan näille opiskelijoille aika karu paikka. Ja rehellisesti sanottuna, eikö rehtori tai opettajat sano, että tämä on vitsi, menkää pois, huono sellainen, vai tai yleensä rehtorit tai muut vastaavat, niin kuin, tai vanhemmat, että olisi tämä, että tällaista pitää, että tämähän on naurettavaa. Mutta jotkut ottaa tämän niin vakavasti ja on valmis ajamaan sitä läpi. Kertokaa jotain tilanteesta. Ja mä tiedän, ehkä tämä kuuluu tähän kulttuurisotaan. Aika raju. Tässä kaikki. Jatko.